Morjestaan vaan, tervetuloa uuden Fiovinon pariin. EA droppasi Guaranteed Team of Decision SBC:t, joka on repeatable, eli niitä pystyy tekemään niin paljon kuin huvittaa. Joten mä teen niitä muutaman kappaleen, käydään toi tiimikonst kanssa läpi ja miten mun VL meni. Tuli kans tämmönen Summer Heat Showdown pari jälleen kerran. Trezeguet ja Masuaku. Ja näitten pelin voittaja sitten tosiaan taas saa +3. Reittikin tuohon korttiin, paitsi jos päättyy tasan, niin se on +1. Tuli noitten kahden lisäksi myös yksi pakka SPC, sen mä tein jo. Ja sitten tosiaan näitä Team Season Guaranteed pakkoja, jotka on repeatable. Näitä tuli jo tuossa eilen illalla tuli yksi kappale, mä tein sen varastoon. Ja nyt äsken kun näitä tuli, niin mä tein näitä vissiin 4 kappaletta, eli päästään hyvin availen Guaranteed Tots pakkoja nytten. Ja tosiaan tämmöisen tiimin mä pistin kasaan. Mä olin tosiaan 9-4 vielä sunnuntai-iltanakin. Ja sit siinä kohtaa tuli fiilis, että nyt pistetään tuonne hyvä tiimi kasaan ja mennään pelaamaan. Ja 14-4 rekordiin sitten päädyttiin tuon VLn kanssa. Eli 5 peliä pelasin tällä tiimillä. Mä vaan halusin pistää tänne ykköspelaajaa kasaan ja samalla testata Benny Jetteriä. Ja myös tätä uutta Vidalia ja Lenglettiä ja Mendiä, joita en ole vielä testannut. Täällä oli ihan hauska pelata ja se voi olla, että mä pelaan ensi viikonlopunkin tällä. Nyt on vähän kovemman luokan tiimi eikä semmonen budjettihaastetiimi niin sanotusti, mutta tosiaan täällä on jotain muutamia pakka-SPC:itä ja sitten näitä Guaranteed Tots-pakkoja, myös tää Guaranteed Serie ja Tots-pakkoja, jotenka yhteensä 6 Guaranteed Totsia tullaan tänään saamaan, katsotaan saadaanko vielä näistä normipakoistakin jotain. Ja tosiaan tuo 50K-pakka, niin se tuli siitä, kun mä eilen kattelin EA:n Twitch-striimiä ja sitten kun on FIFA-tili ja sitten toi Twitch-käyttäjä yhdistetty, niin sieltä voi saada EA:n striimeistä droppeja ja mä sain tommosen Ultralle 50K-paketin ihan jees. Katsotaan, että jos sekin sitten vaikka tarjoilisi jotain. Mutta otetaan niin sitten normaalit pakat. 2 ensimmäistä tarjoaa heti taulupelaajat ja tää tarjoaa Volkautin ja tämä on. Onks tää Hutsunodoi kyllä? Hutsunodoi ihan jees nosto. Chelseain pelaaja. Chelsea voitti Manchester Unitedin tuossa FA Cupin semifinaalissa. Mä oon miettinyt, että ei voi myydä 200 tonnia, ei sentään myykkää, mutta myy aika hyvin. Mä pistän itse asiassa sen liston, kun se nyt kerran on tradeable. Mä en välttämättä tarvitse itse niinkään. Se saa mennä myyntiin ja otetaan sieltä hyvät coinsit talteen. Torstaina sitten tosiaan myös G3-palkinnot auki. Katsotaan, jos nekin tarjoaisi jotain hyvää. Tästä Premium Gold Player-paketti, sekin tarjoaa taulun. No se tietää, että on sitten hyvää pakkatuuria, jos tästäkin saa taulun itselleen, koska yleensä näin tarjoaa yhtään mitään. Morata ja Illara Mendy. Ihan jes saada noita pelaajaa taas takas klubiin, koska mä just tein nyt 4 noita Guaranteed Tots-paketteja eilen tosiaan sen yhden, niin on joutunut tässä nyt sitten käyttämään aika pirusti pelaajia. Mä oon tehnyt ne kaikki sillä lailla, koska se vaatii vaan 82 tiimin, mutta aika paljon kemiaa, niin mä oon hittänyt sinne yhden jonkun korkean reitteen pelaa joku 90 tai 89 overall, ja sit muuten vaan jotain 81 reitteen pelaajaa, ja siitä alaspäin saanut kemian niillä. Just tämmösiä Ferrandoja komisia mä oon sinne heittänyt, niin nyt on kiva saada niitä taas vähän takaisin sitten näistä paketeista. Tosta tosiaan tää 50K-paketti. Ja se on taulu, se on hyvä homma, onko se jotain hyvää. Se ei ole totsi, vaan se on Inform Walkoutti. Tuskin kukaan kovin hyvä silloin, onko tää Harry Kane. Kyllä vaan Inform Harry Kane, joka on varmaan ihan hyvä overall. Joo, 93 aika kova. 93 ihan näppärä. Ja katsotaan, silläkin jotain käyttöä jossain kohtaa löytyy. Bonucci kanssa samasta paketista, niin erittäin maistuva paketti siitä. Sitten nää tosta listalle ja sitten tosiaan 6 Guaranteed Tots-pakettia. Avataan eka 2 tällaista Any Tots-pakettia ja sitten avataan toi Serie A Tots-pakka ja sitten avataan nää 3 ikaa täältä. Tehdään näin. Serie A Tots-pakasta toivotaan pelkkää Ronaldoa ja näistä toivotaan, no vaikka Ronaldoa kans, mutta myös kaikkea muuta. Miten sieltä vaan voi tullakaan, kaikkia mahdollisimman hyviä pelaajia. Neymar, oisko? Ei ole Neymar, vaan tämä on tämä Renato Augusto, jolla on ihan näppärä kortti kylläkin. Ihan hyviä statseja, mutta just pelasin Brassitiimillä VL, niin mä en usko, että mä tulen nyt enää uudestaan sitä tekemään.
Mutta ihan näppärä kortti heti tosta noin. Otetaan toi toinen paketti sitten tosta. Mitä se meille tarjoaa? Onko se jotain hyvää? Mennään ohjaankin tippua, kun on varmaan jotain niin hyvää tulossa, että kädet tärisee jo nytten. Espanja, ei ole. Se on Thiago, joo, ihan jees. Kyllä tästä voi saada Busquetsia Pikeä. Tää olisi nyt se hetki, koska me ei saatu niitä kumpaankaan silloin Community Touchin aikaan, niin tää olisi nyt se hetki. Katsotaan noin kolme vikaa pakettia, että olisi vaikka ne molemmat, mistä sen tietää, mutta tosta Serie Touch-paketti. Toivotaan niitä Portugalin lippuja. Katsotaan, mitä EAML tarjoilee tästä. Täällä on myös muitakin hyviä pelaajia, mutta Ronaldo on ainoa, että mä ihan oikeasti tästä haluan, ja se ei ole Ronaldo, vaan tää on Manolas. Ihan hyvä kortti jälleen kerran, mutta ei ole se Ronaldo, mitä toivottiin. Klubiin vaan se, ja nyt sitten piketään Busquetsia etsitään näistä viimeisestä kolmesta paketista. Mä en tiedä, kuinka paljon mä tuun näitä vielä jatkossa tekemään, mutta katsotaan. Olisi ihan kiva tehdä joku ikon pakka SPCkin taas tässä jossain kohtaa. Nyt tulee sitten yksi huonoimmista mahdollisimmista nostoista. No joo, toi on jälleen kerran pääliigasta toi totsi, mutta se on yksi huonoin pääliigojen totseista. Tosta vielä kaksi pakettia, täältä nyt Pique ja Busquets, tai edes jompikumpi niistä. Vähintään jos toisen niistä saisi, niin olisi ihan iso tupla V. Come on, EA. Olisiko tää se? Espanja. Ei ole Espanja, vaan tämä on. Onko tää Insigne? Ei. Onko Insignellä jos totsia? On, mutta se on LV, kyllä. Giovinco tulee kuitenkin täältä, ihan jees-kortti. Mut ei silläkään kuu vielä mennä. Tosta on viimeinen paketti auki tähän videolle. Tämmönen lyhyt iltavideo vaan. Vaatti vähän näitä totspakkoja, kun ne nyt näitä tarjoili. Olisiko nyt se Espanja? Ei ole ikävä kyllä Espanja, vaan tämä on Carlos Tevez jälleen kerran. Saatiin tämän punainen kortti jo aiemmin. Edelleen ihan hyvänäköinen lappu, mutta en usko, että tuun Argentiina-tiimiä kasaamaan. Ei nyt saatu mitään isoa nostoa, mutta ihan jees kuitenkin. En lähde valittamaan. Katsotaan vielä, että miten pitkään se ikoni SPC on täällä tehtävissä. Se on vielä 3 päivää, eli se valit, että mä tuun tekemään 1 tai 2 ikon pakkaa tässä vielä ennen kuin tämä SPC lähtee pois. Voisi olla ihan hauska, mutta ei siinä. Pistäkää myös kommenttia, mitä te olette sanoneet noista Guaranteed Touch-paketeista, jos te olette niitä nyt avallut. Tämä video oli kuitenkin tässä mun puolesta. Ensi videon tai streamiin. Morjes!